Tervetuloa videolle. No, tässä on tää mun tiimi. Ja täällä on pelejä. Kaksi tosta is PTS. Kaksi tosta on parempi kuin kuusi. Amnesia. Mulla on kaksi niitä. Tää on ihan kiinnostava. ASMR Universe, ei mitään hajua. Katso Falling Star, City of Saints, CSGO. Siitä usko, mut ei voi tietää. Dirt 3 Complete Editioni. Dying Lightiet. Ammutaan jollain aseella chompeja ja niitä. Euro Truck Simulator 2. Parkkare 2. Flash Eaters. Tässä takaa mulla ei ole mitään hajua. GTA IV. Tää pois tuossa tiimin valikoimista ja toimii ehkä. Mä en oo ihan varma, että toimiiko tämä, mutta sitten siinä on sen isoveli Grand Theft Auto 5, joka on helvetin hyvä peli, kun on ei tullut kaikkea formulaa ja kaikkea. Siitä on se ihan kiva tehdä video, josta jo jäi vaan alkaa yhteistyöhön. Tämä mulla on Grand Theft Auto Episode from Liberty City. Tätä mä en saanut toimia, mutta sen mä tiedän, että tämä ja Niko kuuluu tähän jotenkin, koska GTA IV. Ja tämän mulla on vanha kunnon San Andreas. Tästä mulla on menossa läpipelu, kun mä pidän livestreamia ja näin. Sekä on ihan hyvä. Tää on Lanoire. Mulla on tää PS3:lle ja myös koneelle, mutta tää ei toimi koneelle jostain syystä. Mutta jos haluatte pelivideota tästä, niin pitää pelata PS3:lla sitten ja kuvata video, mutta niin. Tän mulla on joku tämmönenkin peli. Tästä mulla ei oo mitään hajua. Tää on vissi joku laivapeli tai jokin sellainen kauhupeli vastaava. Tää on My Summer Car. Tätä mä pelaan liveissä ja sitten tästäkään mä en tiedä hevon helvettiäkään. Ja vanha kun on Outlast. Tää on tietenkin
PD2. Vanha tuttu kai. Kysen tietä ja te onkin. Tää on aika mielenkiintoinen peli siitä, että sä voi rakentaa semmoisen koneen, mikä itse haluaa ja tää kaikkea jännää. Sitten olisi joku tämmönen tästä, mulla ei oo mitään havaintoa. Tää on jokin simulaattoripeli. Ja paska. Kuin myös tämä. Tarina on minun. Selästä. Kai. Tässäkään ei ole mitään järkeä oikein, mutta joillekin joo. Sitten jokin tämmönen. Tässä takaa mä en ymmärrä hevon helvettiä. Enkä tästä. Tän ja TPS simulaattori. Niin. No, Rainbow Six kutonen. Tää on hyvä sarja. Kannattaa katsoa oikeesti. Tän kaikkihan tietää tämän pelin. Tää on ihan vitu jees. Jos et sä halua pelata jotain CS tai GTA, niin sä voi pelata tällaista peliä. Kyllä on meinaa ihan vitu jees. Tää on jokin tämmönen. Mario on verrattuna samannäköinen. Mutta tää video tasolla nyt tässä. Laita kommentteihin, että mistä pelistä sä tahtoisit nähdä videota. Niin mä yritän toteuttaa se, jos se toimii ja näin poispäin. Joten kiitos, että katsoit videon. Ja laita like, jos pidät näistä peleistä, mitä mulla on. Ja sitten paina tilausnappia ja laita jo kaikki ilmoitukset päälle, niin et miss saa yhtään mitään. Ja mulla on dysvasia. Joo. Joo. Se on ens kertaa. Mä tästä mennä editoimaan näitä videoita. Joten nähdään ensi videolla. Se on moi. Nonni ja terve vaan. Kiitos, että katsoit videon. Ja nyt sä voit laittaa mulle Instagram DM:ään viesti.
Tiedä. Että mistä pelissä tämä tullessin tekee videoja näin pois päin. Ja mä yritän saada tämän päivän puolella nämä tehtyä. Eli 29.2. eli tänään. Mä yritän saada tämän päivän puolella julkaisi tuon nämä kaksi videota ja näin. Mutta laita kanavaa tilaukseen ja näin. Ja laita kello päälle ja ilmoitukset myös niin, että missä yhteen mikä. Mut se oli Billy Boy Vlog. Täältä erää. Nähdään ensi videossa. Se on moi.